Arnold Schwarzenegger, tuo kaikkien toiminnan nälkäisten katsojien suurin sankari. 80-luvulla varsinaisen elämäntyönsä action-elokuvien parissa tehnyt Arnold oli 90-luvulle tultaessa vielä vahvasti parrasvaloissa, kiitos Terminator 2 ja Total Recallin kaltaisten täysosumien, mutta uuden vuosikymmenen edetessä Arnold halusi panostaa entistä enemmän myös komedia-elokuviin, joiden saralla peli oli avattu menestyksekkäästi Twinsin ja Lastentarhan kytän myötä hieman aiemmin. Näyteltyä raskana olevaa miestä vuoden 1994 juniorissa Schwarzenegger halusi laajentaa skaalaa entisestään, ja niinpä seuraavaksi projektiksi valikoitui vuosikymmenen puolivälin jälkeen jouluelokuva, joka kantoi nimeä Jingle All The Way, joka tunnetaan totta kai Suomessa paremmin nimellä Isäni on turbomies. Howard Langston on mies, jolla on monta rautaa tulessa. Kun sekä perheisänä että piinkovana bisnesmiehenä toimiva Howard ajautuu panostamaan liikaa jälkimmäiseen rooliin ja unohtaa ensimmäisen tehtävänsä, hän saa niskoilleen poikansa Jamien vihat. Isukinsa katteettomiin lupauksiin pettynyt poika aloittaa mykkäkoulun, jonka voi päättää vain yksi asia, koko vuoden halutuin lelu, TV-stäkin tuttu turbomies, joka on hurmannut kakarat ympäri maan. Howard vakuuttaa pojalleen, että turbomies tulee löytymään varmasti pukinkontista, mutta pian käy ilmi, että hän ei ole suinkaan ainoa, joka on kyseisen lelun perässä, ja tästä käynnistyykin väkivaltainen ja vauhdikas kujanjuoksu kohti jouluaamun lahjojen jakoa, jossa panoksena on Jamien rakkaus isänsä kohtaan sekä koko maailman kohtalo. No ei oikeasti tuo jälkimmäinen. Isäni on turbomies on elokuva, jota kaikki eivät ole välttämättä nähneet, mutta jonka kaikki aika varmasti tietävät. Vuosikymmenen saatossa tämä nätisti sanoen erikoinen jouluelokuva on noussut melkoiseen maineeseen, joskin aika kyseenalaiseen sellaiseen, eikä tuota tarvitse elokuvaa katsoessa ihmetellä. Jo lähtökohtaisesti yhtälö on todella erikoinen. Yksi kaikkien aikojen toimintatähdistä näyttelemässä lämmihenkisessä jouluperhekomediassa. Mitä seuraavaksi? Sylvester Stallone jeparina, joka paiskii hommia äitinsä kanssa. Ei kun niin. Jingle All The Way ei ole kuitenkaan mikään perinteinen jouluelokuva, vaan kenties Arnoldin läsnäolon myötä tarina on tuotu myös roppakaupalla toiminnallisempaa meininkiä, värikästä ja vauhdikasta kohellusta, 90-luvun luokatonta CGI:ta, supersankarihenkisiä yhteenottoja, väkivaltaisia poroja ja ties mitä muuta. Isäni on turbomies on kuin se joulupöydän lautanen, johon oot päättänyt vaan latoa sekaisin kaikkea mahdollista, mitä on tarjolla, miettimättä tippaakaan sitä, että miten kaikki nuo makupalat tulevat toimimaan keskenään. Totta kai siitä saa hyvää ähkyn ja kenties hetkellistä hyväolon tunnetta, mutta onko se kaiken tulevan mahdollisesti jopa pahoinvoinnin arvosta? Elokuvan dominoivi elementti on totta kai sen pääosatähti, 20 miljoonaa taalaa roolista netonnut Arnold Schwarzenegger, jonka tehtävänä olisi kannatella kaikkia tätä hulluutta lihaksikkailla olkapäillä. Kaikkien yllätykseksi Arnold oli suoriutunut aiemmista komediarooleista vähintäänkin kelvollisesti, mutta sekä Twinsissä että Lastentarhan kytässä koko homma ideana oli aina toimiva kala kuivalla maalla -aspekti, jossa arskan roolihahmot nakattiin täysin uuteen ja vieraaseen ympäristöön, ja tilanteesta saatiin revittyä paljon toimivaa huumoria. Turbomiehessä arska on ensi kertaa komediatähtenä niin sanotussa normiympäristössä, ja vaikka hän yrittääkin kaikkensa elokuvan keulilla, tarina edetessä alkaa käydä kivulia selväksi, että Schwarzeneggerin vahvuudet taitavat olla sittenkin jossain muualla kuin komedioiden parissa. Sekä puhtaasti humoristiset että hieman rauhallisemmat kohtaukset tuntuvat jollain tapaa erittäin luonnottomilta ja pakotetuilta, eikä Howard Langstonista irtoa vaan hieman outoa vibaa hälvennä se, että tämä perheisä on itse asiassa aika pirunmoinen mulkero ja aggressiivinen kusipää. Kyllä! Katsokaa vaikka itse ja miettikää, mitä kaikkia Howard ehtii elokuvassa tekemään vain yhden lelun takia. Hän käyttäytyy väkivaltaisesti lähes kaikkialla, mihin menee, nyrkit ovat pystyssä jatkuvasti joka paikassa, hän murtautuu naapurinsa taloon varastamaan lelun lapselta, hän unohtaa oman lapsensa vain kovien myyntien takia, hän tuhoaa toisten omaisuutta ja hän jopa pahoinpitelee viatonta poroa ja juottaa tälle selkeä alkoholia. Kaikki tämä oli suorastaan suotavaa toimintaa Arnoldin perinteisimmissä rymistelyelokuvissa, mutta kun kyseessä on mitä ilmeisemmin koko perheelle tarkoitettu elokuva, moisia tempauksia ei voi kuin ihmetellä. Sen tasapainoisempia eivät ole tarinan muutkaan hahmot, ja lähes samanlainen sekopää on Howardin verivihollinen, myös turbomieslelua omalle lapselleen tavoitteleva postimies Myron, jota näyttelee koomikko Sinbad. Ilmeisesti jouluaika on saanut myös Myronin pimahtamaan lopullisesti, ja tämä alkoholin kallellaan oleva postivirkailija onkin ehta viiden tähden sekopää, joka käy myös käsiksi jopa naisiin ja uhkailee tarvittaessa virkavaltaa pakettipommilla sekä kertoo siinä sivussa kummallisia salaliittoteorioita. This man is totally insane. Thank you!
Alun perin hahmoa piti näytellä Joe Pesci, joka olisi ollut tuossa roolissa varmasti mies paikallaan, mutta Sinbad-suoritus saa koko hahmon vaikuttamaan aidosti pimeältä ja uhkaavalta tapaukselta, joka on niin ikään tällaisessa elokuvassa varsin outo ilmestys. Rita Wilsonin näyttelemä Howardin vaimo lienee leffa ainoa edes etäisesti normaali hahmo, sillä jopa perheen poika Jamie on mitä ilmeisemmin ottanut vaikutteita isältään ja käyttäytyy niin ikään väkivaltaisesti pitkin elokuvaa, mitä nyt kaiken nillittämiseen ja valittamisen seassa ehtii. Jamien roolissa nähdään myöhemmin tietysti Anakin Skywalkerina tunnetummaksi tullut Jake Lloyd, jonka näyttely on kautta linjan tasan yhtä pökkelyä kuin tuossa muutama vuotta myöhemmin ilmestyneessä, hieman isommassa projektissa. Yksi nousee kuitenkin tästä joukosta esiin kirkkaasti kuin Bethlehemin tähti, ja hän on totta kai Howardin niljakkana naapurina nähtävä Phil Hartman, joka ei välttämättä sano nimenä kaikille mitään, mutta jonka jokainen Simpsoneita katsonut varmasti tunnistaa heti miehen avatessa suunsa. What the heck? Why not spread a little Christmas cheer around the neighborhood? Hartman on kuin luotu superärsyttävän, mutta silti superhauskan Teddy-rooliin, joka on enemmän kuin valmis ottamaan Howardin paikan talon isäntänä tämän jahdatessa lelua pojalleen, ja siinä sivussa Ted koristelee taloa, lei popipaareita ja koittaa jopa kisutella Howardin vaimoa Lisiä. Jingle All The Way jäi erittäin traagisesti menehtyneen Hartmanin viimeiseksi julkaistuksi elokuvaksi hänen elinaikanaan, ja vaikka lopputulos ei ole välttämättä mitään priimaa, ainakaan Hartmania elokuvan mahdollisesta epäonnistumisesta ei voi syyttää. Kuten sanottua, Isäni on turbomies on siinä mielessä erikoinen jouluelokuva, että perinteisemmän menon sekaan on koitettu ujuttaa ties mitä kaikkea muuta, ja lukuisat toiminnallisemmat kohtaukset ovat varmasti seurausta Schwarzeneggerin läsnäolosta. Alkuun hauska idea epätoivoisesta lelun tavoittelusta muuttuu varsin pian melko tylyksikin meiningiksi, ja paikotellen touhu on kuin villissä lännessä, kun Howard ja kumppanit ovat valmiita tekemään melkeinpä mitä vaan, päästäkseen vain käsiksi haluttuun materiaan, ja koheltamisen sekaan on ujutettu useita actionin kallellaan olevia hetkiä, joiden myötä Arnold pääsee mittelemään voimia paitsi psykopaattisen postimiehen, mutta myös piraattibisnestä pyörittäviä joulupukkien kanssa, joiden riveistä voi bongata esimerkiksi James Belushin, Red Heat Reunion ja vapaapainija Big Sean kaltaisia nimiä. Kun näet yhden pukeista pyörittelevän karkki nunchakuita sekä Arnoldin pätkimässä turpiin tätä jahtavaa poroa, voi helposti todeta, että Isäni on turpomies ei ole todellakaan jouluelokuva perinteisestä päästä, ja oli sitä mitä mieltä vaan, ainakaan sitä ei voi syyttää vanhan kaavan toistamisesta. Totaalinen hulluus pääsee valloille elokuvan loppusuoraan aikana, kun turpomiespukuus on nostautunut Arnold, lentelee taivaalla rakettirepullaan ja ottaa siinä sivussa yhteen niin ikään leluhahmoksi sonnustautuneen Sinbadin kanssa, ja tuota touhua seuratessa ei voi kuin toivoa olleensa kärpäisenä katossa siinä palaa, verissa, jossa studion pamput totesivat, että kyllä. Tämä kuulostaa niin hyvältä elokuvalta ja idealta, että totta kai me tämä toteutetaan. Koheltamisen sekaan mahtuu myös dialogipohjaista komediaa, jonka osumatarkkuus on myös nätisti sanoen häilyvää, ja vaikka sekopainen Sinbad suoltaakin aika ajoin melko hersyvää, ja tässä kontekstissa tummasävystäkin tekstiä, valtaosin vitsit menevät kerta toisensa jälkeen sieltä, missä aita on matalin, ja voisin kuvitella, että tämän käsikirjoituksen kanssa aika ei ole tuhlattu repliikkien hiomiseen, vaan kaikki on raavittu niin sanotusti ykkösellä kasaan. Draamapuolella touhua sitä tuttua kliseistä länkytystä, mitä monissa jouluelokuvissa on kuultu sekä ennen että jälkeen turbomiehen, joka kalskahtaa korvaa samalla tavalla kuin komediatekstikin, eikä vähiten siksi, että saamme kuulla repliikkejä sekä Arnoldin että Jake Lloydin suusta, jotka eivät ole kumpikaan varsinaisesti mitään luonnennäyttelyn virtuooseja. Kaiken kaikkiaan Jingle All The Way on varsin sekopäinen jouluelokuva, jossa ei tunnu olevan paikotellen päätä eikä häntää, eikä elokuvalle vuosien saatossa kehkeytynyttä kyseenalaista mainetta tarvitse tosiaan ihmetellä sitä katsoessa. Se lähtee käyntiin varsin perinteisissä merkeissä, mutta muuttuu pian melkoiseksi tyylilajien kirjoksi ja on hyvin vaikea sanoa, kelle se on loppujen lopuksi tehty. Arnoldin faneille elokuvan totta kai aivan liian hölmö, värikäs ja lapsellinen ollakseen vakavasti otettava, kun taas lapsille se on aivan liian väkivaltainen ja pakkaa sekoittaa entisestään yhtenä tuottajista toimineen ja esimerkiksi Home Alone-elokuvista vastanneen Chris Columbuksen toive ujuttaa sekaan nokkelasti kritisoivia ja satiirisia viestejä liittyen turhaan materialismiin, jotka on kyllä haudattu sitten niin syvälle muusikoilualle, että niitä on hyvin vaikea sieltä bongailla, ellei lasketa Jamien lopun laupiessa marjalainen hetkeä. Loppujen lopuksi kaikkea on kuitenkin liikaa, ja siinä missä elokuva ensimmäinen puolisko menee kuin siivillä hölmölle menolle hekotellessa, ähky iskee väkisilläkin jälkimmäisen puoliskon aikana, ja lopulta tilanne on sama kuin niiden konvehtirasioiden kanssa. Jossain vaiheessa sä tajuat, että nyt olisi oikeasti fiksu hetki lopettaa mättäminen ja pistää rasia sivuun, kun tunnet olevas vielä elävien kirjoissa, mutta lopulta sä ahmit ne loputkin namut huiviisi, ja jäljelle jää vain huono olo, tyhjä katse ja piinava syyllisyys. Isäni on turbomies on elokuva, jota ei voi millään muotoa pitää erityisen onnistuneena teoksena, mutta sen puolustukseksi on myös todettava, että toisin kuin monet muut Arnoldin elokuvat, etenkin 2000-luvun puolelta, ainakin se jää mieleen ja väittäisinpä sen pitävä sisällään huomattavasti enemmän viihdearvoa kuin vaikkapa Last Stand, Sabotage ja muut arskan viimeisimmät tusinarymistelyt.
perversiä ja kieroutunutta viihdearvoa, mutta viihdearvoa joka tapauksessa. Jos joulukinkku tahtoo tulla jo korvistakin ulos, Isäni on turbomies toimii vaihtoehtoisesti huvittavana joulukalkkunana, ja vaikka sitä ei voikaan suositella minään kuolemattomana pyhien klassikkona tai yhtenä Arnoldin uraa upeimmista elokuvista, sillä on oma outo viehätyksensä, ja ainakin se kannattaa vilkaista läpi edes kerran, jotta tiedät, mistä elokuvan tietynlainen maine oikein johtuu. Erikoisuutena mainittakoon vuonna 2014 ilmestynyt jatko-osa Jingle All The Way 2, jolla ei ole sitten mitään tekemistä tämän tarinan tai hahmojen kanssa, vaan se on täysin itsenäinen elokuvansa, jonka keulilla seikkailee suosittu amerikkalaiskoomikko Larry the Cable Guy, ja tämän elokuvan olemassaolo oli itselleni lähes yhtä suuri yllätys kuin se, että myös Chevy Chasen tähdittämälle Christmas Vacation-klassikolle on tehty jatkoa vuonna 2003, mutta ehkäpä mun rekeni lähtee jo liikaa omille teilleen, eli pistetäänpä homma pakettiin ennen kuin ollaan lopullisesti penkan puolella. Joten ei muuta kuin kaikille erittäin hyvää ja rauhallista joulua missä ikinä olettekaan, ja vaikka tämäkin vuosi on ollut kaikkea muuta kuin tavanomainen, koitetaan rauhoittua edes hetkeksi, että saataisiin sisälle syttymään se joulun lempeästi lepattava harmonian liekki, sekä pidetään mielessä tämän Dedin lemmikkiporon aina yhtä ajankohtainen viisaus, jossa kiteytyy kaikki olennainen jouluun liittyen. Kiitos seurasta, ja jos pidit tästä videosta, nakkaa sille peukkua ja laita kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Myös kanavan jäsenyys on erinomainen tapa tukea tämän kanavan toimintaa, ja sitä kautta pääset esimerkiksi katselemaan uudet videot aina ennen muita, ja näet vain jäsenille tarkoitettuja videoita, joiden aihepiirit vaihtelevat James Bondeista unboxauksiin ja Q&A-videoista vaikkapa kirja-arvioihin. Klikkaa liitynnappia video alla ja vilkaise eri vaihtoehtojen tuon suhteen. Ja loppuun lähtevät erikoiskiitokset kanavan omille turbomiehille, eli sponsoreille Kaapo Takalalle, Jantu 33:lle, Eppu Kupilalle, Oiskulle sekä Allu T:lle. Rauhallista jouluaikaa teille kaikille ja nähdään taas ensi kerralla. Hou, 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 hou.